No niin, eikö olisi Matti täällä taas ja tänään olisi nyt sitten varmaan mun kanavan toivotuin video, elikkä sitä PV-videota. Elikkä se on aika meemmi mun kanavan keskuudessa se PV-video juttu, kun ei ole mitään asiaa multa ikinä niin paljon kysytty historian aikana kuin missä PV, koska PV-videota, laita PV-kuntoon. Onko sulla vielä PV? Miksei PV-videoita oo enää? Missä PV on? Koska sä teet PV-videota? Voiko sä myydä PV:n? Ja näin. Mutta tosiaan, tää on siis ollut tuolla Lados niin hajallisena tässä nyt muutaman vuoden tosissaan, niin ei lähde käyntiin enää. Mä veikkaan, että tää on niin harva, että tää ei sen takia enää lähde. Niin mulla onkin tuossa nyt joku männärenkaat, joku on voinut mennä, tai koska te nyt tiedätte minkälaista moottoriaeroa mä enää annoin näille, kun mä vielä sanon 200 ajaa. Niin 80 läppis ja männärenkaat ja mäntä ja kaikki. Haha, sop. Elikkä pientä remonttia ja sitten ajattelin purkaa aivan osiksi ja puunailla tätä. Vähän jotakin uutta partsia ehkä laittaa, mutta värityksen ajattelin pitää kuitenkin samana suurin piirtein. Mä en jaksa tervetänyt erikseen ruiskulla maalaamaan tai mitään, niin mun mielestä tämähän sopii silmään, kunhan vaan näitä pahimpia Jonne juttuja täältä ottaa pois. Niin. Tästä voi oikeasti ihan saada hienon värkin. Ja pääasia se olisi se, että saisi tämän ajokuntoon. Mutta joo. Kyllä. Tässä jaksossa me varmaan aletaan sitten nyt purkamaan tätä. Jos saatais tämä aivan atomeiksi tämän videon aikana, niin se olisi jo bonusta. Mutta joo. Eiköhän myö aloiteta. Täytyy kyllä sanoa, että mukavaa pitkästä aikaa jotakin moperia rassata ja varsinkin tätä PV:tä en ole rassannut, niin kuin en niin kuin edes muista koska viimeksi, että mä en niin kuin edes enää mennä muistaa tästä mitään tästä moposta. Nämä sähkökin, niin mä en edes muistanut, että nämä on näin yksinkertaiset nämä sähköt. Siellä varmaan katsojista suurin osa jo tietää, minkälaista on PV-sähköt, mutta täällä on tosi noita valvitysjohtojakin vielä seas, mutta niinku tämän yksinkertaisemmiksi ei paljon sähköt mene. Mutta joo. Eiköhän jatketa purkamista, niin homma etenee ja tosiaan nyt mä käyn vähän hakemassa tuolta jutskuja, nimittäin heiskat, 3,5-tuumaset, toinen aivan uusi, tai aivan uusi, mutta melkein uusi, ja toinen tämmönen vähän paska, mutta kuitenkin nuo olisi tarkoitus laittaa tuohon, ja sitten tosiaan mulla on tämmönen, mä oon saanut joskus jostakin, mä en muista mistä, tämmönen ihan paska, joku PV:n tarakka, mutta tää on kyllä aika rohmu ja tämmönen paappamalli, että mä muistin, että olisi aivan erilainen, mutta ei ollutkaan. Niin, mitä nyt katsoa, teenkö mä tästä vai teenkö mä itse vai ostanko mä jostakin sitten, mutta kuitenkin tarakan mä haluaisin tuohon PV:seen. No niin, hommat on tässä mallissa, että PV alkaa olla aika lailla rungollaan. Mä tuon enempää hirveästi purakkaan varmaan. Ja itse mötör on täällä näin diagnostiikkapöydällä. Ja täällä oli puristukset sittenkin ihan ok vielä. Paineen mitattiin ja imee täältäkin ihan hyvin ja näin, että en tiedä sitten mikä tässä oli, kun tää ei silloin lähde käyntiin ollenkaan näin. Mutta toivottavasti taas muisti tässä samalla, kuinka paskas kunnossa tää kone on.
kun tästä puuttuu vähän palaa ja täältä on pooripaska, niin tuo hitsattu tuo kiksi tuohon ja kaiken näköistä, niin saan nyt nähdä, mulla olisi ehkä olla toinen kone tähän alakerta, mutta no sen näköinen sitten, mitä mä nyt tän kanssa teen. Ja mä ajattelin tämän hommat jättää nyt tähän tällä kertaa ja mennä koneelle suunnittelemaan, että minkälaisen tästä nyt tekisi, jos mä jotakin teen tälle muuta kuin vaan puunailen. Että mä sitten kysyn vähän teidänkin mielipidettä tässä nyt pian, että minkälainen olisi paras. No niin, siinä on nyt paskasti muokattu kuva. Tosiaan, mä en hirveästi tuohon mitään muutoksia edes tehnyt, että se on, sanotaanko näin, että tuo tarakan muokkaus, ne oli kyllä oikein pohjanoteeraus, mutta siinä on nyt vähän jotakin paikkoja vähän putsailtu ja niinku kimpillä ja noita tarroja vähän yritin ottaa pois ja tää on nyt pulmaa tällä tavalla, kun mä että punaiset jouset molemmat, koska nuo takajoustahan on punaiset tällä hetkellä, vai sitten mustaksi maalaan nuo takajousta. En tiedä vielä kumpi. Mutta täytyy sanoa, että kun vaan smotot laittaa ja siistimän valon ja putsailee sitä, niin mä uskon, että näilläkin väreillä se voi olla oikeasti ihan hieno. Koska mä en millään jaksaisi ruveta noita hyviä ruiskumaalipintoja hiomaan ja maalaamaan uudestaan. Koska mun mielestä toi on ihan hieno väritys ja se on legendaarinen väritys, niin mä en haluaisi pilata sitä. Niin katsotaan mihin. Päädytään seuraavassa jaksossa ja ei muuta kuin moro vaan.